terve, nyt mä oon sammalistolla laavulla, eikä lähtö, nyt se alkanut kertoa, nyt tota niinku, ollaan sammalistolla laavulla, ei Mikko, mä vaan tarvitse tätä. Tuossa meni yksi sekunti, mun paipaa nyt, mä ajoin sen uudet, nyt mennään, ollaan sammalistolla laavulla, kattokaa mitkä maissa. Ja on mulla kokkuori, kun mä... Nyt saatte... Mä hetken tän rikon päälle, jos mä näkyy. Siinä se varo, oi! Toi just on siinä. Kuvaatko se nyt? Joo. Mitäs laitan? Laitan tän vähän niinku näin. Vähän niinku näin päin. Mitä se nyt näkyy? Oi juma, kattohan! Katohan! Mä laitan sen näin. Näin. Niin kuin melkein kuvaa. Melkein kuvat on, otetaan vaikka siirretään repun vaihteen sieltä. Otan sytkin. Sytkin. Sytkin kärin. Arvo mitä Hannu tuli muuten mieleen. No. Mä äidin kanssa kehittyy vitsi, että jos remu menee hissiin, ja sit se päästää pierun, niin mitä voi joku sanoa? Voi sanoa, että nyt rupes soimaan lemuaalto. Matias! Eihän toi kamera kuvaa nyt. Kyllä. Miksi sinne jotain kakkavitseä hidät? Tiedätkö kuinka monta salkkeisremyksiä sä pyörin? Ja kuinka ihminen auto? Mitä kuule letkeys kuule kannattaa. Sille mä saan kuule 127. Voi yhtä lähti kun metsämään. Ei itsekin viihtyy paremmin kuin ei niitä sitten. Sehän toi ritillä toimii, kun se ollaan kauhaa tai mitään. Kyllä se toimii, kun se on laittaa. Kun se on laittaa. Hän on laittanut kai, kun mä täällä asun. Sammuta tuo kamera. Häh? Sammuta se kamera. En, kun se on tekemistä. Se on just, eihän se muuten näy video. Ei se tallenna mitään, jos se on täällä. Tulee likaiset vaatteet ja likaiset jätetys. Mites toi on noin alhaalla? Toi pitäis saada nousemaan toi. En osaa sanoa sitä nyt. Nousevan auringon näe. Muistatko? Se pitää nostaa ja sit toi puu laittaa tohon väliin. Siinä ota on tämmönenkin ihan mikä laita. Ota se tämän puu pois ensiksi. Tätäkin. Puu pois, jos mä tuun laittaa sen. Varo kameraa. Otaks saaks sen puu sitten? Hei jää. Vaapoja anna periksi. No niin. Hyvä. Suosa, anna periksi. Nyt se pitää nostaa sitten. Sille korkeudelle, mille se nimet on sanottava. Mä veikkaan, että tää on aika hyvä siihen sitten. Mitä sanot, Mika? Joo, se oli jo. Laitetaan ihan ylös vielä. Nosta sieltä. Varokaa itseä. Eikö saa niinku tulen pitäisi sinne pannusohjaa? Puu. Laita anna se puu tänne. Tulee pitäis sun pannun pohjaa. Niin. Pidä sitä, ettei se pääse. Noin. No. Ota sormet, ettei ne jää. Ota kalli. Mä naputan. Anna sitä kalikkoa. Tällä voit naputaa. Siinä on parempi. Joo. Mä pidän sitä tällä vastapäivänä. Joo, pidän. Mä annan ne kätöksi. Eiköhän se nyt kohtala ole. Nyt se aika. Joo, nyt se on tukevaa. Nyt se aika tukevaa. Joo. Nyt se on väärä suunnassa. Saahan senkään käännetty. Eikö se pitäisi kääntää? Nyt se on jotain päin, kun se ylös ylös. Joo, varovat ja mä vielä kokeile. Mä pidän tätä paikkaa. Esimerkiksi se potaa kiinni tuosta, kato. Niin ottaa, niin mä näen. Katsotaan, meneekö se siitä. Saanko se puukko? Kun olis puukko, nyt se lähti ihan täälle. Eiköhän se siin pysy, noin. Hei, nyt kohan kokeilla. No niin, puut vaan ja tulet. No, noin, mennään hakemaan, kuka lähtee hakemaan mun kanssa. Oh.
Mä laitan vielä tän varmuuden vuoksi tähän näin. Mä laitan tänkin vielä varmuuden vuoksi, jos tää juttaa tänne. Jotta kattaa tänne. Mä laitan tänkin vielä varmuuden vuoksi tänne. Varmuuden vuoksi tänne tätä pitää. Pysykäytte siinä. Hanna. Tämä on laaja. Varo sormia. Joo, varo sormia. Älätte sinä mitään. Niin kuin puutarhommia tehty. Ota ne sormit pois sieltä. Ette oikein pelkää tätä. Ota sormit pois. Älä tee mitään tuollaista. Ajattelin vaan varmista, että se tippu alas. Ala ammattua, niin kuin puutarhommitkin on niitä tukia ja kaikki. No, mä oon niin paljon multaan koskenut, että mä en niinku tässä äiti haluaa. Olis mä mitään paperia muuten sytykettä? Tai jotain, on tuolla ainakin tuota heinä. Tää varmaan. Joo, mä otan ne pienemmät siihen, älä niitä isoja nyt siihen, kun alus pitää olla pienet. Katsohan, mä laitan tänkin parvulle. Lisää, niin. Laitan tänkin parvulle ylös. Joo, tossa. Pienet, hei! Kattokaa mikä tossa on myös. Tollahan se saa laittaa päälle, niin se vaan suoraan. Miten suoraan? Sitten kun sammut tossa. Sillä saa suoraan lähtiessä. No, näillä mennään nyt. Joo. Lähtiessä saa tolla sammua. Niin vede, joo. Ja. Niin se onkin hyvä sitten. Kyllä sen saa ilman sitäkin, mutta tolla sen saa sammua nopeammin. Niin, saa ei tarvii jäädä ottaa tuntikaan, nyt tässä sitten hiillos. Ensin nyt saada syttyä. Kuka lähtee? Ai jaa, mä oisin laittanut vähän enemmän, että se heti sammuu. Mä oisin laittanut vähän niinku tälle, että... No mutta mä kynttipolttajat tietää, että liika hapen puute aiheuttaa tukahdutuksen. Mika, siinä on lisää, että jotain... Iskä, kun mä kynttipolttajana tiedän, että liika tukahdutus aiheuttaa sammumisen, niin mä oisin laittanut sille, että jokaisen välillä vähän enemmän niinku väliä. Se siitä. Kuulikin, iskä? Joo, joku muukin osaa jotain kuin sinä. Tuossa on paperia. Mulla on niin paljon kokemusta, kun mä kynttipolttajat, että saattaa liikaa sulkeutuna se tila, niin se sammuu. Mä vaan ajattelin sen kokeillaan. Ei tää on rakettitiedettä. On se sinällään, koska tuli on niin tarkka hapesta. Kyllä se happea saa nyt. Mä olisin kyllä ajattelin, että mä niinku kiipin ihan kunnossa. Tarviin se mitään sytykettä, onks kellään paperin mukana? Mut minun pitäis ottaa... Palaaks vielä, mulla on tässä... Hyvä, hei otit niitä kalikoita, niin mä joutun lisää. Paperia lisää, tossa on. Tota mä tarkoitin. Jos näis ollu niinku näin, niin se ei oo sammunut. Se ei oo sammunut, jos ois ollu näin. Näin. Älä koske, irti. Ei oo sammunut, sä tukahdutit sen, kun sä äskeit on huomattu. Se ei happi kuule siellä. Älä käy nyt, koittakaa se. Tuuli ajattaa, se laajenee se. Palaaksö Mika? Tuuli. Joku paperia, hyvä. Kato, heti palaa paremmin, kun mä vähän annan happea. Heti rupes palaa paremmin, kun mä vähän annan happea. Kyllä kynttää polttaa tietä. Mikä on oikeastaan? Sitten hän ei kallella sitä kameraa. No koska ei se tartu mitään muuta, se ei kuva päällä. Miksi sä kivat kallella kameraa? No kun tää on tässä näin. Se ei muuten osuta sinne. Sitten sen toikittaa. Sitten tässä.
Ja katsotaan tuolta. Ne puupalat tuohon. Tulkaas mukaan haetaan puutuolia. Niin, kato, paljon kynttiä tää poltunutta. Vähän niinku pieni. Mä oon paljon kynttiä poltunut. Jaksan vaan yrittää. Vähän sillä lailla, että se ei ihan sama. Sitten kun noin alkaa palaa isommin laittaa näitä pienempiä näin, niin sitten se... Täällä voi vähän puhaltaa. Ennen laittaa, kun se sammuu näin. Tuohon pitää laittaa ennen kuin ne sammuu. Pitää olla liekkiä. Ennen kuin ne sammuu ne tuohon. Tonne näin. Laittelen. Mä laitan kyllä... Missä mä laitan tän kalikon? Tän kalikon laitan. Missäs mä laitan? Tuohon mä laitan. Laitan ne toikin kalikko sitten. Kun näitä pienempiä voi ottaa väliin, että ne sitten. Miten pitää lisää puuta ennen kuin se edelleen sammuu. Ei se tulee jos ei se ilmasta sytytä sitä. Ei se ilmasta sytytä sitä. Ja on jos siellä puu, ei se muuten. Saksat on ostanut pari sytyspalaa mukaan. Kyllä se syttyy, mä kerron sulle. Sitä, kun on joka kerta, niin ei kukaan huomaa. Sitten. Oota hetki. Tuosta koetat kuivasta päästä. Tehdään tässä näin. On hyvä tuoja. Tässä on tullut. Se käytä siinä hetkeksi. Palataan kohta, me vähän jatketaan niitä. Mä aina teen sen, että mä lisään niitä tuohia kunnes noin sytty. Se saa tarpeeksi lämpöä, niin sit se voi sytty. Nyt. Mites toi jo? Ai se ottaa tuohki. Täs tää on tähän väliin. Onks tää kuiva? Laitetaan se nyt vaikka tohon, jos se pitää. Saa tietyn kuumuuden, niin sit se syttyy. Mä välillä meillä, kun meillä sammuu, niin vielä henkeä sen vähän, niin se niinku hapottaa sitä. Ja vähän niinku palkeet. Pidä yllättyä. Iskä se siitä. Siinä sen verran leikki, siitä saattais syttyä jopa. Tää on vähän kosteen se. Katotaan. Vähän kattava kuivampaa. Kattava, missä se kuivampaa. Kuivempi. Tossa on muuten kuivempi. Oi, mikä löytyi. Nyt löytyi. Kattokaa Hannu. Hannu, kato. Mitä löytyi. Joo, lähti vielä. Ja tää on aika kuivakin vielä. Ei oo niin kosteita. Täällä on paperi. Ja tästä löytyi kanta. Hyvä. Vähän. Nyt on. Tosta saa aika iso liekin aikaiseksi, niin sit se voi syttyä. No. Tässä on ton. No. Se siitä varmaan paperia tarpeeksi. Mitäs tuo? Ai se on puu. Mä lähden tuon vielä kohdalla. Mä oon vähän varoittaa, että nyt ihan tukkaa. Mä oon vielä nyt ja nyt jättä lähtee.
Nythän se syttyy. Nyt toitten pitäisi syttyä. Nyt vaan laitatte lisää sinne näitä tuohia. Niin tuohia? Paperi. Hei, pysykää sitten, kuulkaa. Lainan tätä. Kuva. Kuva. Jos ne puut on vähän kosteet, se voi vaatia vähän aikaa, että ne... Tuo kuumuus, kun ylittää tietyn pisteen, niin kyllä ne sit pitäis syttyä. Ja Tähän on tästä kuva. Mitä se rupeaa? Mä kun kuoren, niin alta tulee tämmöstä. Tämmöstä vähän niinku kuivan kuppuuta. Mitä se täällä? Anna sitä tämä vähän tuolta. Meni. Se oli... näyttää aika hyvin tuolla. Onko siellä isoja seliä? Kohan nuo puut nyt laitettu oikein siihen. Laittaa vähän ennen kuin sammuu, niin tuolta. Totakin kun noita hehkuvia vähän möyhentää, niin ne alkaa palaamaan. Otit se valokuvaa vai video? Valokuvaa. Onks tää kellä syttäri? Laitetaan sinne nyt tarpeeksi noita, jos se paremmin syttyisi. Tää syttää muuten helpommin tätä paperia. Mikäs se on? Plasma sitten hittyy paljon nopeammin. Ai joo, se sellainen. Pitää nyt sinne sun tänne sitä paperia. Mut loppuu paperikin. Kato nyt heti sitten plasma. Melkein. Alas nyt. Turhaa ettei mene sit paperiin. Täytyy nyt vähän ruveta säästelemään. Onks Mikan sytkäri? Joo, sieltä sun täältä vaan. Anna mulle sit, mä laitan täältä. Harmiko tää plasmasytkäri? Älä nyt, Matias. Se on taas sen verran, se on kuumisen kipinän, että se sen kuumisen sähkökipinän, että se sytyttää palamaan. Se riippuu vähän noista puitten asennosta. Älä nyt enää sitä. Varokaa, verotas olis vähän. Ei tule tästä tuhtaa. No niin, nythän me saadaan aikaa. Älä tee mitään. Ilma vaan. Hei, nyt. Tässäkin se pistopalikka. Nyt näyttää sieltä, että kohta kuulemma näyttää. Näyttää sieltä. Mitä häntä? Jos ei saada, niin näyttää. Mitä rakki. Pistää kepapusta. Sekin on liian pitkä. Mä ois voinut pitää ehkä, katsotaan, mä ois voinut näin päin laittaa. Rakentaa siitä vähän niinku talonmalliin näin. Voi ne näinkin syksyksi. Katsotaan, antaa sen nyt on. Tää on se tuotiukka siellä. Vois vaikka vähän. Nyt ei tehdä mitään. Se toikin palaa. Siis se toikin voi... alkaa pitkään palaa. Ei, kun palaa. Joo. Viimeiset paperit mä en ruveta menemään.
Joku siellä palaa, no, joka... Onhan tässä joku... Mä heitin, kato, että on tää pieni kalipat. No toikin menee tosta vierta, niin sytyttää tämän. Matiaksen. Onko se sit puut vähän kosteita? Tää sitten on väärin asia. Se on vähän tarkkaa niin kuin saunapuutkin, että pitää asetella oikealla lailla. Se vähän muutaman kerran on luvannut, mutta ei ole vielä. Nyt se näyttää hyvältä. Niin kuin nää palaa nää paperit. Mä tarkoitan sitä, että viisat liekit, että noilla on suuri mahdollisuus syttyä. Voi ollakin. Nyt kun tuohon sais joku... Kato, toikin on mustunut tuota näin paljon, se kohta syttyy. Matias tönnitään. Mulla on jo se itsestä. Nyt siellä on vähän palaa. Muutkin kuin paperi. Mitä kalikkaa voi tulittaa? Hei, mehän päätään. Joo, se vaan tarvitsee. Tarvitsee sitä paperia. Tarvitsee. Siinä on se, että ne puut pitää. Sen verran, että ne on kosteita. Tuossa näet tänne päin, että piposti tulee. Mä saadaan kohta pipon pois päästä. No siis hiukset syttyy sitten, kato. Noin. Nyt! Minä! Aika. Hyvä. Noin. Näkyyköhän nyt se? Ei oikein näy, kun on tällä. Katsotaan testivideosta. Vähän liian. Kokeillaan nyt. Kato metsänä. Kyllä varmaan riittää. Tää on kiilos makkara. Se on kiilos lihaisa. Se on 20 lihaa. Ei siinä ole juusto. Otan nyt juusto. Noin. Oi nyt. Nyt mä laitan siihen vielä. Tämmösen kalikon tänne alle. Laitan tän tänne. Tähän. Tai tällösen kalikon. Noin, niin se tähän tukeistuu. No hiljaa nyt pulilla. Joo. Noin, nyt aloitetaan homma. Tarvitsen mä vaan tänne. Joo, niin tarpeeksi paperia ja joku verran noin tuonnekin ja hulluvan. Tässä huilla tässä samalla, joo.
tälle ja ne ei minä sano mitään. Tää sattumaa tuli tyttö. Saattaa olla jossain sellainen pieni veitsi, jossa yle voi makkara tosi naukasta. Mitäkö sä haluat? Olisit sanonut mulle. Mitä? Tää ei oo mikään yksipoikkone. Meillä on, eikä vaan pelkästään saa. Avaan sen. Lähdetään kaikki tulee mukaan tänne, eikä kaikki pystyt tulla hakemaan edes jotain. Sitä toi just sieltä, kun mä tulko korkeen. Tossa on voi. Sitten mä otan kaikki varoita. Tää siinä on jotain... Missä? On tuolta. Laitetaanko pulille toi makkarat? Pidät tän sillä, että... Mä en tiedä, että kohta puoli vuotta. Joo. Sä haluu sulkea, niin sit sen voi jotain yli. Okei, okei. Sä voit kokeilla sitä, että miten se toimii sulkit, jos sä haluut kokeilla. Mut sä kuitenkaan tulet sulkeen. Ei oo kyllä kerkii hillokseen, mutta ei oo kohta puoliin kuitenkin laittaa. Vähän aikaa. Ei tuule niin kovaa, mitä ennustensa piti sanoa sulle oli. Ei tuule sitäkään vähän. Vielä vähemmän tuulee. Joku minä oon mukana, niin se jää sua. Jos mulla ei katsota mukaan, niin sit sää sua. Ja yleensäkin on hyvä taika. Tai semmonen juttu, että aina nimeäkin paikkaa. Sää sua sinne, että yleensä on kun me ollaan paikassa. Mä otan jo tosta yhden purkin salaattiin. Mutta että Hannu. Että mä en ole ollut semmonen... Lautaset hyvä. Missä? Meinaan, mikä on sitä... Tätä korkkua niin syömään. Ja nyt mä laitan tänne videollekin tiedon, kun mä laitan tänne makkaroonia. Makaroonia laitan. Makaroonia laitan. Te näette vaan pakosta, mä laitan makaroon. Mä laitan ensin tuon veden kiepun, mä laitan toi. Tohon. Näyttää nää. Katsotaan tänne vähän kauemmin. Joo, katsotaan. Tehdään ne antaa niitä olla testimakkari. Mä laitan tän tähän vielä. Tähän. Olkoon ne testimakkari. Voiko sen laittaa avotuolille sen kattilan, Matias? Tää on siis, älä laita. Tää ei ole muovinen. Älä laita siihen, se sulaa se kahvat. Ota pois se. Älä laita sitä siihen. Katossa mukaan vähän. On täällä veettekin mukana. Jos... Älä laita se siihen, tuli sulattaa sen kahvan tuolta. Voi vittu teidän kanssa, kun semmoinen keskitymässä retkeä. Kun tää on varta vasten tehty sitä varten. Ja tää on varta vasten, tämä on metallia eikä muovia. On se muovi pinotettu tämä metalli. Tämä on tarkoitettu sellaiset laitat. Älä sitä muovia sitten tonne laita tulelle. Voi vittu, kaikki menee pieleen. Keskitupa tietää. Älä laita sulaa. Ei jumalauta, miten keskitupan kanssa on sanottu kaikki paljon paremmin. Se tietää, että metalli kestää kuumutta. Metallissa se taivutetaan niin, että se kuumennetaan. Niin, mutta se kahva, kun se sulaa, se perus sen metallin. Niin, ja sinne, siinä pitää olla vettä. Ei metalli sula. Matias, mitä sä menet? Teräs kestää kuumuutta. Ota laittaa liestä lieskoletta. Joo, kai sen laittaa. Tämäkin on tehty teräksestä. Matias, älä nyt
No tää on tarkoitettu. No just sit ostin teräskattila. Tämä on retkikattila. No sit sut ei ostanut muovista, et sen voi laittaa. Siin pitää olla neste. Kato, se pitää olla aineet kyylissä, kato muuten se. No mut ei se vesi kuumene kylmässä. Niin, mutta ei sitä paljaataa voi laittaa siihen. No pitää se nyt ensin laittaa siihen sen takia, että tota niin mä en tiputa sut. Miten se ilmassa pysyy, vaikka te kuvittelet. Joo, on nyt siinä sivulla vähän. Kuuluu olla, että ei ne tuolla kuule lieskään voi laittaa. Varkkii vaan, ei voi. Mä tiedän. Mä oon käynyt niin monta kertaa retkellä ja katsonut muiden kirjoittajien videoita. Mutta mua ei kiinnosta Matiaksen kanssa liikkuvissa. Tää on Matiaksen tehtävä. Sehän on tullut. Täällä laittaa, että se tuli saa sun sen vihreisen kahva ollenkaan. No sen takia pitäis tulis säätämään tähän, kun mä olin just laittanut sen, että se ei mene osu. Ei ehkä ollut. Laita tohon reunaan, siinä ei ole pala ihan. Nyt on ollut tarpeeksi kuumaa, se kiehuu. Niin on se. Liekit osuu yksi ja täältä reunasta, mutta ei seikaan se vihreä nyt pääse sulaa. Ei tarvi, mutta harvemmin on tehty sellaiset, mitkä on tarkoitettu tuohon, että ne sulaa. Mikäs systeemi? Kun ostaa se tietää. Vihreä. On kahva, se on kääntävä kahva, se saa tonne. Kun se ei ole tarkoitettu, tämä on tämän takia, että se ei kuumene just tuosta kohtaa. Siinä ei ole kunnon kahvaa ollut, se on tuollaan lelukahva. No voi kuule, teidän kanssa aina saa selvittää. Mitä sillä vedellä teet? Laita sinne kyytiin jotain sinne. Heti kun se kiehuu. Voi ihan aikaisemmin laittaa. Ai ai, monta kertaa mä oon kokannut ja mihin mä oon opiskellut itse. Sitten kun se kiehuu. Ja aikaisemmin kannattaa laittaa. Ei se yhtä aikaisemmin lähde kiehua vaan sun laittaa. Onneksi ei se mun silmälläkin. Ei se yhtä aikaisemmin ala kiehua, jos se ei laittaa. Ota sä ne piihdit. Mä laitan tästä peruna. Ottaaks Matias perunasalaattia? Ota, jos siinä ei ole se aina. Mä ostin 2 pakettia. Kato. Niin, siinä on se Matia. Niin siinä. Älä sano vaan kato. Mä tiiin. Mä olen kato. Siinä on se tarjolla. Siinä on jokaiset tarjolla. Mä laitan tohon valmiin. Jos siinä ei ole lisäaineita. Mä voisin tarkistaa itse. Voi, tarkistaa itse. Arvon sun luo. Kato, että siinä ei oo. En mä tarkoita, että kun sä olis Hannun kanssa mennyt, että sä olis valinnut sellaista, niin se ei oo. Mutta en tiedä, että kumpi sinä, ettei sen ole. Kumpas tää ottaa? Sanoo, minkä verran perunassa ollaan tilaa. Onks siinä lisäaineita, iskä? Ei siinä. No hyvä sitten. Hei, luppa hunti. Otat sä nyt, hei. Sä on myötty kotona, mutta lamppuun. Tossa on perunasalaa. Käytä silmiä. Mä aina katon minne, mä en käve. Ei oo mitään järkää, niin ei ole järki tuli, ei kai pitäis verta. Ton takia mä en ota just... tähän taas. Ton takia mä en ota rokotetta, että multa ei näkä. Kyllä siinä on sijaintia, onhan sijaintia. Kuulisitkin? Ai juppuit, mä... Ton takia mä en ota rokotetta, ei sen näkä eikä kontrollissa ohjelmia. Ei tuu tyhmää, mutta vaikka mä haluan. Joo, osaan käyttää silmiä. Sitten parempi olla toisella kuvassa. Käännäs nyt noita, mitkä sä ensiksi. Ei kysy multa niin. Katsotaan, tai kato ainakin, onko ne missä vaiheessa. Onks ne jo vähän? Joo, väriin. Tän takia mä en ota rokotetta, että nyt on mitä nime mukaan. Miten sehän noin? Voihan nyt katsoa. Mä oon kääntänyt äsken. Niin joo, no sitten ei tarvitse. Ei nyt mitä hätään, on niin kaukana, ettei enemmän. Kokeilkaa vaikka tätä kahvaa nyt, ei se oo kuiva lähes. Kokeile vaikka, se kahva kuuluu. Täältäkin polttaa sitä kahvaa, kyllä täältä liekkaa. Kokeile sitä kahvaa, se ei ole kuuma, se polta. Tuokin voisi laittaa vähän tonne päin. Ja on tehty tarkoitus, että tuo kahva ei kuume. Ja siksi voi pinnata, että se kahva ei kuume. No, kun siinä on se koropilta. Kuule, jos ne olisi kuumeen, niin jos ravintolassa on ruokia hellona, niin ei pitää laittaa niitä. Onko Mika on nälkä? Mä otan nousin apetit. Mä oon niin monta kertaa kokkanut oikeita ruokaa ulkona. Tiedän, että niin se on kahva, että ne ei kuule. Se on vaan semmoinen illu, että se on vaan semmoinen palvelu. Siitä saa itse. Ottaa sitten itse tuon perunasalaa. Joo. Vaikka painaa sitä, niin se ei kuule. Varsa kepakkoa. Ai vitsi. Joo. Kattoo vähän niin kävelee, niin kuin minäkin huoneessa. Kato aina niin menee. Tällä maahan. Kato, että nyt menee. Joo, se on vähän paha toi. Mitäs me huomioon, mikä on avattu? Ananas on avattu. Tota,
Mutta kyllä kaikkien muidenkin pitäisi syödä. Jos muut syö, muut syö vaan niitä myrkytettä, niin... Sittenhän ne ei tee sama kukalta myrkkyä. Kuitenkin täällä. Kaikki ne samanlaiset on huonot. Siinä on yksi kikka tää, että ottaa tosta kiinni. Ja kaikki tietää kää. Anna taas humoa sitten tälle mukaan. Anna hannumakkaran esille. Älä taas himoa sitten tälle mukaan. En mä tarkoitus saa. Eikö se pitäis melkein haleta? Ei melkein. Melkein. Ei tuu. Oliks näähän oli jääkaappikylmiä lähtiä? Joo joo. Joo, ne kestää vähän. Tuossa alkaa pieni rakone olla. Laitetaan noin tää. Mä lähden 10 minuuttia täällä. Kyllä ne siinä antaa vaan. Täytyy vaan ottaa. Iskä. Tätä mä tarkoitin, että mä en ota rokotetta. Mulla ei tuu pakottavaa tarvetta kävellä sitä tänne. Kyllä mä havaitsin. Kyllä mä pakottavaa tarvetta. Ajaa lasia kaikki. Katsotaan sitten. Ei muuta pakottavaa tarvetta. Opetan nyt puolesta lasia. Nautitaan nyt vähän tuonta. Katsellaan ympäri, kun ei oo niin aika hiljaa täällä. Oh. Tää on melkein ottaa takin pois. On päivällä käynyt ne ketkä. Meitähän tuli vastaan. Niin on, kun tuot lämmittää tuot tulikin. Älä nyt jatkuvasti. Kyllähän se kohta voi ruveta olemaan. Kyllähän täytyy vähän... Mistä mä ajattelin? Aina pipa onkin pois. Lopussa seurata parempi. Katsotaas mua. Noin saa varmaan olla vielä. Vau! Parempi voi tehdä mitään, kun mikään palaa. Pipotti palaa. Ihan täällä turvallisuus syystä se pipa voitti. On niin muuta, että tää on kymppilä käsitellä, että tiedät, että palava lähellä ei kiitos. Haluaa pitää palaa. Siinä on tänne päin. Ei tarvitse ihan se kahva, kun katsotte, ettei se kahvan alla olisi liekkejä. Se vihreä kahvan alla ei saisi olla liekkejä. Joo, joo. Katsotaan. Tänne. Iso kalikka tänne. Joo, mutta mä laitan, että se palaa. Mä yritän saada sinne päin. No nyt se on nyt vähän. Nyt saa tälle. Voi riittää, että lämpö laajenee vaan. Lämpö laajentaa, niin, ja kylmä supistaa. Kyllä. Taas nähdään, miten tuossa... Onks Matias kokeillut tuota? Katsotaan vähän sitä kattilaa. Onks se kuumalla? Onks se? Varovasti, pikkusen. Onks se? Ei se vielä. Oliks ne kylmiä noin, mitä sä oliks se? On se lämmin vähän siellä. Alhaalta se voi olla vähän kuumalla. Kyllä se kestää vielä. 10 minuuttia ainakin. Mutta kun sen takia myös ostin semmoinen... Ja sitten ne mut tolla menolla, mutta... Mä ostin semmoisen... Tässä aikaa sille. Semmoisen retkisetin, mikä on niinku... Metallinen, ettei se muovi. Muovinen, metallinen. Miks se tulessa piikistä? Kyllä ei viitä. Kyllä ei siin. Kato, kun ei kello vielä 8 aikaa. Ei se kello vielä 8 aikaa? Ei. No mehän ehdittiin nopeammassa esimerkiksi kuvitella. 7 min saa vaille. Mehän ehdittiin nopeammin tänne, kun me kuviteltiin. Niin, no joo. Vaikka myöhään vähän lähdettiin, niin kuitenkin kerittiin. Kävettiin. Kun käveltiin vaan, eikä sillä junalla. Niin. Muutenhan me oltais vielä melkein matkalla. Ja kyllähän se kannattikin. Nythän meillä on hyvin aikaa. Niin, no. Sellainen tunti tässä on aikaa. Ja näitten kiehuminen kestää... Näitten kiehuminen kestää 10 minuuttia. Eli kiitoksia jäljellä. 10 minuuttia kestää tuo. Matias. Pakkaas tämä aika kulut. Talteen. Joo. Oho. No mutta palataan kohta, kun me kiehumaan seuraavassa vaiheessa, niin palataan. Nyt se alkaa kiehumaan. Tuolla on makkarat vielä, niin näette sitäkin, kun mä laitan sitä makkaroonia. Ei makkaraakin, makaroonikartoista, niin näette sieltä vähän. Näette vähän sieltä. Se on se. Mä laitan. Pois, jos sen laittaa. Haarukka täällä. Niitä sitten kuitenkin, jos jotain on epäpuhdasta, niin on se haarukka kyllä joo, aika lujaa saa puristaa ja muuta. Tiedättekö mitä, Annu?
luonnossa kun syö, niin tulee syötä enemmän. Niin tulee. Raikasilmahan se tekee sen nälän. Kun... Onko se käännetty? Tuokin näyttää jo. Niin tässä on toisen puolella. Ja luonnossa... Ja luonnossa jotenkin niin kun ruoka maistuu melkein mikä vaan paremmin. Hei, sun makkaras on tuolla nyt sitten. Oh, alatko haukkaa? Täällä ihan lukien päälle, se on siinä vähän se ahdas. Jäähdys. Mun ei haittaa yksi makkara vaan. Onko se mitä, onko se grillimakkara? Oh. On pilkottu. Oh. Tää on varmaan tällä lusikalla tarttuu makkara. Oliko toi munni käännös? Siitä kato vähän kärventyy ne toiset puolet. Ne. Mitä maahan putos, niin ne menee sitten suuhun. Saattaa pöpöt, eikä ne ole luonnos yleensä, niin pöpöjä olekaan. Tehän tälleen. Täällä on se jutun kohta. Tuonne tulee vähän tuhkaa, kun ne joo, savuttaa sitä. Tai tätä savua. Joo, luon. Paistan nämä kahdessa rässä. No niin. Nyt mä tarkistan, että miten nää salaa. Kymmenen minuuttia. Laitetaan siihen yksi minuutti vielä lisää. Tai mä laitan 5 minuuttia. Siinä tulee äkkiä. Oliko se sen mun? Joo. Start. Lähetetään se lauta. 5 minuuttia laitan. Kyllä jää sen maassa. Joo. Viisi minuuttia laitettiin lisää aikaa. Näette kuinka tämä makkara on tähän pahviin läpi. Tämä on kun tämä on se on se, se, alkaa se, on se, se on se Selmanin makkara. Onko se se lihanen? Joo. Laitoin 5 minuuttia vielä siihen lisää. No siksi mä poistan. Poistan kahdessa erässä, niin saa vähän sekoitusta. Laitan ne takaisin. Kahdessa erässä, niin saa vähän sekoitusta. Tuo sinappi ja ketsuppi meillä on. Oh. Varusten kepakkoa. Meillä on. Tuollakin olisi ollut sinappi ja ketsuppi, mä oon mukaan pienemmässä osassa. Hei, mutta älä ole. Paperin kerran, ja olisi ollut kulho. Varutaan kepakkoa. Siellä olisi ollut kulhokin. Ei se haittaa. Mä ajattelin, että olisi ollut kuskalla. Mikakin ottaa makkaran tai Matiaskin, kyllä kot varmaan rupeaa olemaan. Rupeaa. Ainakin osa niistä. Kyllä nää rupeaa. Joo, sekin näyttää ihan jo valmiiksi. Niin, pitää varmaan jäähdyttääkin makkaraa. Joo, no nyt sen verran ollut, että kestää jäähtyä. Pursuu täältä päästä. Mitä? Pursuu täältä päästä. Tissi on siellä. No tissi. Tississä purkua. Niin. Harvita Hanno iskellä sanoi. Eikä iskellä tätä. Voin äidin rinnoista sanoa, että mä maito. Laittaa maito. Pussi, mitä laitetaan näihin koneisiin, ja laittaa maitopussin reppu sieltä, että letku sen tissin, niin sitten tulee maito. Ai jaa, sitä niin joo joo. Sitten tulee maitoa sieltä. Päällä kun äiti alkoi nyt iltavaatteita, että se alkoi strippua. Tuo kun varmaan nyt on varmaan. Joo, otan vaan niitä makkaroita. Varo kepakkoa.
Mä osuko? Ei pahasti, ei väistä. Noin nopeet reppuja. Nopeet reppuja, arvo kepan pois. No Mikalle ja mulle voi tuottaa se jo. Varmaan itsellekin kannattaa ne tuottaa. Tässä on juusto vai mitä? Kumman haluat? Kumman vaaleva vai tummalle? Näytä sit tummalle. Pitääkö se olla aivan varsinan tummalle? Anna se. Tämä pitäisi olla juusto. Joo. Tää on vissiin kunnossa vähän niin kuin... Täällä. Tää varmaan tästä jäähtymäänä makkarat. Niin, no. Kestää vähän ottaa jäähtymään. Sellaista. Pyydäis nyt makkaraa. Makkaraa. Joo. Ja varmaan kepakkoa. Nythän ne alkaa vähän pehmeä. Kyllä tähän omanlaista tämän luonnossa. Tää pitää hätäisen omaa. Ei ole. Varostaa. No siitä mä tykkään. Sitten parasta on, kun ei ole niin kiire. No niin kiire. Se paras luonnossa on tuo kiire. Niin, no. Tää linnutkin visertaa äkkiä. Niin, no. Se on kevättä ne laulaa. Linnut laulaa kevättä. Eli aurinko paistaa. Taitaa tulla. Kesä. Ja aamuyönä ne alkaa laulaa sitten vielä, kun... Muistathan, no aikoina, niin, onko se muuta? Miksi aikoina? Nyt laulaa? Mikko Olot oli... Ne panettaa, kato ne kumppanit. Ne viestii toisin. Niin, niitä osittain viestii siksi, että... Aikoinaahan Mikko Olot oli sitten niin, tuolla Paavolan Paavolan. Niin, ei se sieltä panettaa. Niin. Annaan, no. Paavolan sittarissa oli aikoinaan Mikko Olot. Katsotaan. Tää on makaroneja. Tai pasimiarat, niin makaa hyllyllä. Olkaa ne sen verran pehmeä, että... Jos ne viihtyisitte vielä aiemmin, ne varmaan olisi sitten aika hyvä. Sen verran on pehmeä, ettei varmaan kauempaa tarvitse enää pitää. Hiirin. Starta. Sen... Hannu, alko sen verran pehmeitä olla, että varmaan 5 minuutin päästä ne alkaa olla aika valmiita. Samat ei ole suojannut sen makkara, ettei se jähty. Joo. Kyllä makkara kesittynyt. Mutta palataan tuolla. Noin. Siellä on makaronia vai annetaanko vielä viisi? Makaronia. Pitäisikö se on viherhaltuille, että on makaryllyjä? Hannu, nyt hän alkaa aika pehmeitä. 5 minuuttia varmaan. 3 minuuttia voi olla varmaan. 3 minuuttia. Alkaa aika pehmeitä. Nyt ne aikaa on aika pehmeitä. Laittaa 3 minuuttia sinne, ei varmaan tarvitse enää koko 5 minuuttia. 3 minuuttia. Katsotaan uudelleen tilannetta. Alkaa olla jo. Laittaa 3 minuuttia sinne. Mä laitanko 4 minuuttia? Laitan 4 minuuttia sinne. 4 minuuttia, niin se on siinä. Alkaa olla jo siinä. 4 minuuttia. 4 minuuttia. Sitten katsotaan, että kun jatkaa tätä setkotusta tässä. Mikäs tämän paikan nimi on? Sammaliston laavu. Eli siis Lapakistosta. Asia on selvä. Tässä lähtee. Joo.
Eli tämä järvi on sitten niin kuin Sammaliston järvi. Sammaliston laa. Joo. Niin Lapakiston, niin kuin, Lapakiston järvi tulee. Lapakiston järvi järvi. Joo, en mä sitä kirjoita, kun se vielä mistä kattoo. No. Ja tuostahan näkee tuota... Ja täällä on puutkin valmiina. Joo, tässä menee nyt yksi sitten tuonne Espanjaan. Muistatko Hannu? Ennen piti laittaa, kun oli normipuhelin, piti laittaa tilata lyhenteenä, kun ei mahtunut koko viestiä. Niin, joo. Onko ne kuumaa jo? Se alkaa niinku vähän suomaan. Mä laitan tän. Onko siellä haarukoita? Haarukoita. No on tässä paperilla. Nää alkaa olla jo aika lailla. Tässä on huolta, mä olen nyt tähän. Puun päälle mä laitan. Puun olisan päälle, kun tavoite on puun olisan. Tuohon mä laitan. En mä ole. Makaro olis varmaan alkaa sillä, että ne vois siirtää tosta ja laittaa vai toiset on lämpimään. Hyvä huuhke, kun teet oksessa. Kyllä ne alkaa olla sen verran pehmeä, että voisi siirtää noita on kuulemalla osa. Se on höyryä. Melkein jo hajoa olisi, mutta mä laitan tästä. Että ei hajoa ihan kokonaan. Mä siirrän tän tähän lämpimäelle osuuteen. Niin, joo. Varo. Tällä kuulemalla on. Voisi neljä kalitalla laittaa. Mulla laittaa tuohon keskellä. Palaas kokonaan. Puu kerkiikö palamaas. Laitaa. Tänä. Laitaa verran. Kivasti alkaa tekemään. No, on talvikin kyllä ihan kiva aika siis periaatteessa, mutta etenkin kesällä, niin kesällä kun on pidempää valosaa, niin ehtii tekemään. Niin. Ja sitten kun on lämmintä, niin pystyy tekemään enemmän kaikkea. Valo siinä tuntuu ja on kesällä paljon enemmän kuin talvella. Ja enemmän eläimiä. Mitä sä piriseet jatkuvasti? Se on pastan aika. Melkein oikein ajoitin sen pastan palkkaan. Jaha, aika oli semmoinen. Nyt pitää olla kuvaamaan. Ja tässä on sitten sulatiusti ja sitten makkarapalat ja itseänsä sipulla. Nyt se palaa hyvin tuo meidän sulatiuviesta. Alku aina hankalaa lopussa, kiitos seiso. Siksi kun mä oon niin monta kertaa tehnyt, mä oon niin monta saavuttanut semmoisesta, mitä ei ilman sitä alkutyötä voi saavuttaa. Niin sitten sit mulla on motivaatiota niinku tehdä se, niin sitten voi sanoa, että sit voi todeta, että vaikka siinä on ollut alkujuttuja, niin silti se on onnistunut. Tämä on niinku
voi niinku, et sit kun oppii tekee niinku alkujututkin, niin sit... Ai ruoistaks sä puhut nyt vaan missä? No. Sit ei. Sit pystyy niinku ei oikeastaan mistään kiinni minkään vaan. Niin. Sit on vaan maailmanrajana pelkästään, mihin me haluamme. Harjoitus tekee mestarin ruoanlaitosta. Tää on ainakin nyt paremman laittaa. Sit kun oppi enemmän tekee, niin sit voi silloinkin vaikka niinku esimerkiksi niinku jos äiti vielä tuu kotiin, niin voi silloinkin voi kaada. Mä yleensä tiedän, että äiti on kotona, sitten jos kukaan ei ole kotona, niin sitten mä yleensä itse. Kuvausto on sun juttu. Pystyykö se kuvaamaan kuinka sä haluat kuuntelua? Tässä pystyisi kuvaamaan vielä 8 tuntia ja katsotaan. Kuvaskaas, kattokaas nyt kun otan niin. Mitähän noin? Äiti toi nyt noin nähä sieltä mitään. Mitähän noin merkit tarkoittaa kun siinä on? Ne tarkoittaa niitä reittejä, että jos lukee tuolta lähtöpäästä kyltissä, että mikä on merkattu sinisellä, vihreällä tai keltaisella, niin tietää niiden perua, päätyy oikeaan paikkaan minun omen. Niin, mistä ne menee, joo. Saiko operaatio kiertää koko järvi ympäri menee? Siksi mä just kehdotan tätä nopeata reittiä. Kattokaa siinä, kun olet tehty. Tämä on aika hyvä tämä liukko, mauta. Loppuveden reitti. Toivottavasti mä nyt en kaatanut kaikkia, kun se jäi vielä vähän. Toivottavasti mä en kaatanut kaikkia pois. Vettä tonne. Ei tarvitse vettä. Kyllä mä katon ohjeen, kun luin ihan. Luin ihan ohjeen, että tällä retkellä niin vesi plus toi juusto yhtä kuin vastataistakin. Joo. Ihan uuden ohjelma. Nyt menee koko raaka. Aika monessa ruoassa muuten. Hirveellistä ketjua. Ei kun nyt tää pitäis tehdä lajumaran kautta näin päin. Ei kun nyt tää pitää olla vaan. Vähän siinä. Mitä jos... Mä lisään näin. Jodan pois ja matkaan. Makaronit taitaa tulla. Joo. Niin joo. Joo, me lämminimme makkarat, jos ei tule juusto nyt ihan on riittää. Se haittaa. Sitä on pois, jos sitä maksaa. Niin. Se haaste toi, mutta ei tosiaan joka paljon juusti tulla. Mutta? Se haaskaa tarvitsee olla, mutta se joka paljon juusti tulla. Niin maistava. Mitä olis kävely vähän tuntuu? Laitaa. Voitte tehdä joskus lyhyesti lentee. Kaa pitempiä. Ei ota niin koville se kävely. Terveellistähän se on liikkua. Norjasta riittää. Mitä? Norjasta riittää. Joo. Ai jaa, tuota nyt siellä kuvaamassa. Sori. Kattokaa sitä. Saa tätäkin maistaa. Voidaan jo hetki. Joo, rikkaasti kesiä laittaa. Sittenkään tuo tulee liestä tuohon matissa. Mä laitan tähän väärin. No, kyllä se siitä kato. Tehdään pois ja sydämatka ei se ole niin. No.
Ja valmistuihin kohta palataan uudestaan sitten, kun on mä lähetän vähetystä. Moi. Tässä on nyt näitä nyt tässä ja alkaa olemaan valmis. Makutesti, niin laitetaan siihen tuohon. Näette makutesti. Makutesti, kun mä testaan. Mä olen saanut sille, että 9 maissa, jos lähdetään, niin päästään valo saa aikaa tähän puolisen tunnin. Vähän mennä tuomioon. Nyt tää on valmis. Ruokalusikkoa, että mä selänkin mukana. Siellä vihreissä. Nyt se on valmis. Ajatko näyttää, että ne tuoksuu hyvältä? Ruokalusikka. Joo. Mikäs se on siellä makkaralla? Tässä on siis makkara. Pennet vastamakaralla. Sitten on makkarahiuja. Ja sitten on sulatipuria. Sitten on sulatejuusto. Sitten mä mausteet laitoin vielä sitronatikkuria ja suolaa. Aha, kuulostaa ihan hyvältä. Tosta. Haluat tästä voi maistaa. Tää toi vihreä sitten, mutta että autoa toi. Voi sitä maistaa, jos haluaa. No mukit sinne autoa kanssa. Sain, voi sitä pastaa maistaa, jos haluaa. Se voi ottaa. Ai, että on hyvä. Sitä makaroittaisi pitkiä hyvin. Kyksi aika hyvin nämä makaroittaa. Minähän mä oon haarukka. Ajatte hyvää. Sipuli tähän, niin ajat sen niin hyvää. Se tää juuri. No. Oli niin haarukoita siellä kyllä. On. Tosta vielä riittää, jos haluaa. Kyllä mä, no kyllä ei mennä, ei ne hukkaan, mutta sitä voi riittää. On se lämmintä, maistetaan mitä oh. Matiakselle. Juu. On se lämmintä. Täytyy ihan maistaa, ei voi oikein täältä. Ritsa on vielä lämmintä. Voisin hetkis vaihtaa tähän katos. Voisin hetkis vaihtaa tähän vielä. Nyt se olisi just sopivasti lämmintä, että olisi tos. On tää kyllä hyvä. Onko? Hyvin tää pastakin ehti pehmenä. En tiedä minun harkoni olen laittanut. En tiedä minun olen harkoni laittanut, mutta hän pitää hyvin. Tässä mä laitan vähän. Tässä on joku hampa. Mitä pitää tehdä? Hyvältä se maistuu ja tässä on teille tämä. Nähdään taas ensi videossa. Moi moi. Paitsi kattokaa tähän järvimaisuun. Tässä on hyvä. Nyt on hyvä. Virja pyörii. Pyöri. Siinä on hyvä. Siinä on hyvä. Siinä on oikein hyvä suunta. No mä laitan tonni, ei tuu pieni. Mikä toi tuolla pian laite on? Eihän toi ole mikä se on nimeltä? GoPro. Mikä? Joku GoPro. GoPro. Laitan kypäräkin. Kero 7 Black. Kypäräkin, että niin vajaa. Voi olla pieni. Kamera vuostanut. Se kuvaa niinku videokuvaa. Pari euroa. Kuvatkaas, kattokaas nyt kun otan niin.
Tähän on mitä noin merkit tarkoittaa, kun siinä on ne tarkoittaa niitä reittejä, että jos lukee tuolta lähtöpäästä kyltistä, että mikä on merkattu sinisellä, vihreällä tai keltaisella, niin tietää niiden perulla, päätyy oikeaan se paikka, minne on mennyt. Niin, mikä ne menee, joo. Jos aika operaatiokin, että koko järvi ympäri menee. Siksi mä just kehdotan tätä nopeita reittiä. Kattokaa siinä, kun olet tehty. Tämä on aika hyvä tämä juttu, mauta. Loppuveden reitti. Toivottavasti mä nyt en kaatanut kaikkia, kun se jäi vielä vähän. Toivottavasti mä en kaatanut kaikkia pois. Vettä tänne. Ei tarvitse vettä. Kyllä mä katon ohjeen, kun luin ihan. Luin ihan ohjeen, että täällä retkellä niin vesi plus toi juusto yhtä kuin vastataistakin. Oh, sori. Kattokaa sitä. Saa tätäkin maistaa. Voidaan jo hetki. Joo, rikkaasti esiin laittaa. Sittenkään tuo tulee liestä tuohon latissa. Mä laitan tähän väärin. No, kyllä se siitä. Kato, vedän pois ja sillä matkaa. Ei se ole niin. Sitten nyt niin päälle. Sitten vaan katsotaan, että kaikki on teidän mukaan, mitä unohdetaan mitään. Hakemaan ei tulla. Niin, eihän tänne voikaan pimeällä, eihän me nähdä. Joo, joo. No tota, toivottavasti, jos se palaa. Paremmin nousu. Noin loput. Mitä on ainakin siis? Ei ihan mitään isoja kökkejä. Jos haluat tehdä jotain, mä käsin, niin voisi tuota siivata noita, mitä avannut. Voi laittaa näitä tässä. Nyt tuossa vielä valmistuihin, kohta palataan uudestaan sitten kuuhun. On tota, mä lähetän vähän tästä, moi.